laitan uuden biitin tästä hetkellä. Mä en tiedä mikä tää. Paljon aikaa. Voidaan rapua pari taustaa, räpätään ne, mä laitan sit loppuun. Takas 60-luvulle. Onks se ihan paska? Pystyy jo, tää on tämmönen junabiitti. Junabiitti. Jep. Suomen kieli uusiks, suomi muusiks. Tun tänne joka kerta, otan luodin mun duuniks. Koska on niin nopee, pistän sut paskaks kun ryyppyputki. Niin terävä päät menee tyynyt puhki. Kun meikä huhki, eli nukun, otan jotain setaa. Homma toituu joka kerta, nousen niinku kevarin keula. Aivan sama jopolokki, roskapankki. Keuli yli, polvet suussa ja hondamankki. Eli kaiken näköiset systeemit kehissä, homma toituu tää pelittää ja pitää esittää. Pitää vaan selvittää, miten elvistää laulaa. Se on sitä rockia, mikä alkaa pauhaa. Joda on rock, niinku Led Zeppelin. Joda on rock, niinku Ozzyn elin. Eli siis ollut paikoissa niin useissa, ollut enemmän, juo vaikka norsun kustaja. Kaiken näköistä muutenkin, osi on crazy. Jopolokki tulee tänne, pistää sut osiin, baby. Eli meet hajalle, meet päreiksi ja sitten sytyt. Homma toituu ja tässä on kynyt. Läpät vielä kehtoon, ihan mitä ehtoota. Tulee hyvää päivää, jopa lokki ja läpät kulkee. Mut ei sen enempää kuin mitä odotetaan. Tulee joka kerta tänne, sitten pystyy vaan potemaan. Pote eilistä, pote huomista. Ei se mitään, pyrkii rajoittaa kuin juomista. Mut ei se mitään, ei se onnistu ollenkaan. Aivan sama mitä tulee tänne lisää polentaa kehiin. Jopo lokki, se bashaa ero. Polttaa niinku habanero. Eli niinku joku Tex-Mex, joka on turha ulos ja sisään mennessä burnaa. Yep, shit, niin se menee, mitä sitä murehtii. Jäbä vaan naureskelee niinku oltais kummeli. Kulttihahmoi, niin kuin miten se menee, kulttihahmoi, niin kuin joku bulttiboy. Mut ei mitään ihmisuhde asiantuntijoi. Niin kuin mä sanoisin meidän yhteistyössä, sä voit nyttensä saada sen ehkä levy kaupasta. Levy haukkana sun kannattaa sinne laukata. Luultavasti eka painos myyty jo loppuu. Me siitä hyvästä saadaan massia, löydetään vaimot ja liitytään sossuun. Ihan kunnia jäseniksi. MC Rudolf tulee tänne näin ja mä yks päivä sen näin, miksi? No sen takia, koska se oli tuo bodybuilding shopissa. Minkä takia se yritti tsemppaa joida rockia? Joida rocki yritti saada itsellensä sopivaa kuuri. Mä sanoin, me kasvatetaan sun tiso niinku Kiinan muuri. Ja yhtä leveä ja yhtä paljon tiilis kiveä. MC Rudolf pistää aina todellakin riimi liveä. Paitsi silloin kun se räppää freestyle, meillä on nää paperit täs kahisee. MC Rudolf se alkaa rapisee. Minkä takia? Koska se on niinku omena puu. Se tiputtaa näitä hedelmiä. MC Rudolf, anna mulle setelin, niin mä ehkä jatkan. Tätä katu räppi mentaliteetti. MC Rudolf tulee tänne ja vitsi, nyt tuli tenkkapoo. Mut ei se mitään haittaa, MC Rudolf on niinku HK. Eli lenkki kaikille naisille. Ne juoksee mun takii, ymmärsit sä, se oli monimutkainen. Mut ei se mitään haittaa, MC Rudolf antaa sulle rukkaset. Ensi kättelyssä antaa sulle nahka hanskaa. MC Rudolf ei taaskaan lähde tanskaan, vaikka ne pyys mua siellä kolmannen kerran sinne esiintyy. Mut ei ne maksa tarpeeksi ja naiset siellä helposti kiintyy. Ja mä haluun mielellään rikkoa niin sydämiin. MC Rudolf kaikkien kuulijoiden korviin hyväli. Kun mä tulin lähelle tätä mikrofonia, te tunnette mun hönginä. MC Rudolf, se ostavia mönkiä jonain päivänä ja sit lähetään raidaan. Niin kuin toi Trick Daddy, MC Rudolf, sillä oli yks päivä kädi. Mut sit se myi ja hyvin syi. Sen takia et joida rock oli se pöllinen. Mut MC Rudolf se on möllinyt ja valmiin jatkaa. Tämästä Ace, eli minä. Ja paikalla on Ace of Base, eli joida rock. Rockafella, MC Rudolf tänne tulee eikä dokaa joka kerta. Jonain päivin mä oon kyllä sitä tehnyt, en kyllä pitkää aikaa. Joten turha mitään huhuisia netissä taas liikkeelle laittaa. Niin kuin te ootte aikaisemmin tehnyt, se on kaikki paska puhetta. MC Rudolf räppää paremmin unessa kuin moni muu suomi räppäri. Ne on niitä backpackereit niin kuin me, mut ei mitään backstappereit niin kuin OJ:sil. Rudolf aina on halunnut olla Raek Von tai Ghostface. Tai kummatkin yhdessä, mielellään, samassa ruumiissa. MC Rudolf, villihuhu kiertää, mut nähtiin duunissa. No ei todellakaan pidä paikkansa, mä todellakin on syytä. Mä hankin asianajan ja kiistän kaiken. Se oli luultavasti joku nainen, kenen perukki erehdyttiin sekoittaa mun kulma karvoihin. MC Rudolf kuulu niihin harvoihin, niihin vahvoihin, niihin miehekkäisiin, niihin nisäkkäisiin eläimiin, niinku MC Rudolf, iso niinku valas, mut tiikeri vaistot. MC Rudolf, mikä tää on? Tää räppi paistos. Kaks munakasta, kaks valkuaista, ja meillä on mukka keltuaine. Tää voi mennä yli monen
hilsee, mut ei se mitään. MC-ruudut aika tarttuu mun kilpeen, koska mä oon niinku hiimääni. Ja joo, parempi keskittyy siihen, nää rapparit keskittyy lipittää niitä piimää siis. Ja me vedetään vaan rasvatonta. MC-ruudut todellakin pystyis paskaa monta päivää putkeen ja silti ei riittäis. Ja siit luultavasti Suomen vesistöjen puhdistuslaitos kiittäis. Eiku mikä se on? Anyways, mä tukin näit röörei, MC Rudolf, mun köörei, niit on moni, MC Rudolf, se virtaa testosteronii suonissa, ei ees verta, pelkkää hormoni, MC Rudolf, jonain päivän Porvoosen siis, men kosi Janina Frosteli viimeinkin, kumma vaan uskaltaisi, anna sille mun mixtape, mä oon ihan crazy, niinku sanoin Jaycelle, haamu kirjata, ansaan 5 tähteä, ja ehkä aamun irrota, itteni viimeinkin mun lihaksista. MC Rudolf nyt vihaks pistää, kun tulla niin paljon huonoa freestyliä. Mut miss on Miska, miss on meidän superisä Abraham. MC Rudolf näyttää ihan laamalta välillä, silloin kyttyrä ja muut ruhuulet. MC Rudolf, kun sä kuulet nää jäbät, niin silloin sun kannattaa lopettaa se räväys saman tien, koska sä tiedät ketkä on kontrollissa, ei siellä baarissa. MC Rudolf on todellakin Olli Golli Molli Ollista ottanut malli kulma karvojen kanssa, siis se niinku rastat on niinku mun kulmakarvat. MC Rudolf, sun kulmansa varmasti arvaa, nyt on aika päästä jooda tänne tiputtaa jo. Yeah. Kuuntele ja tsekkaa, jopa lokki alkaa vrekkaa. Koita vaan jotain tehdä ja tehdä vielä enkan. Siinä kuinka monta kertaa voi toistaa itteeni, aivan sama jopo lokki ja päälle sireenit ja migreenit. Ja kaiken näköiset lääkkeet, tuun tänne joka kerta, nouse ylös sun näyttö päätteeltä. Tee jotain haaraperushyppyjä, ettei ala tulla niskoihin kyhmyjä. Etkä saa mitään, jotain vaivaa, puutosta, osteoporoosia ja muuta paskaa. Aivan sama mitä tulee näin se kantsi. Pienenä halusi olla Randy, MC tai Bambi. Sitten meikästä tuli perus underground kingi. Homma toitu joka kerta, tää on niinku pingis. Kuinka monta kertaa syötä tulee lumipesut, hommat hoituu, kaikki tyhmät läpät on pois kumitetut. Eli sitten tarvii terotinta sun kynää, niin kuin meikä tarvii vekottimia ja hynää. Eli kaiken näköisiä teknisiä laitteita, koska on kohta kriisin käsissä ja aihetta on saa jotain hiton kompensointi. Tuun tänne ja pomppii ja noin niin, menee seuraava biitti, se on Destiny's Child. Siihen kaikki sanoo, että ai. Ja niin se toimii, vanha niin kuin joku vanha hevonen, se tulee joka kerta tähän, otan lepoje. Sitten kehittelen muutakin, listen up, check it, tulee se näin, nopea on suustani. Mutta luen kaiken paperista suoraan, aivan sama mitä tulee päästä tuottaa. En edes tiedä, meikä toimi vaan kana, vaan aika vaga, puhun japania vaan. Eli se oli vähän väliin Tokio, aivan sama tulee joka kerta Jokioon. Siinä välissä, eli niin kuin pielinen on, joensuulaismielinen, suomenkielinen jäbä, joka tiputtaa hulluna. Se on niin paljon hullu, että siltä kysytään tulkkuja, eli tuikkuja, niitä kynttilää. Tuun tänne ja teen pelkästään syntiä siinä, että miten huono voi olla, huonona polla. Joka kerta tulee niinku jolla, optimistinen siis, kun meikä kelluu. Siihen menee kaikki on niin hito helluu, eli niin hellyttävä, anna vaimolles hali, ettei se tee musta se honeybunny. Yeah, siis pelkkää hunajaa, niinku se meidän biisi siinä levyllä ja ajaa. Vielä täältä sitten jonnekin, aivan sama mitä tulee, kaikki alko nyt pomppii siis. Nyt ei jotenkin kuulu, homma toituu, jotenkin hullu, jäbä tunne jotenkin tullu. Tänne tunteille mikki, homma toituu joka kerta ja tää on sitä musiikki. Meidän musaa mitä haluat kuunnella, tulee tunteella aina yhtä UG:na. Sitten näytetään, että kill it bro, ei, tää on niin chilli, yo! Joo,